Morjesta Leffanördit kohtaan, niin puhutaan vain ja ainoastaan timanttisista elokuvista. Ja tällä kertaa me puhutaan George R. Romeron elokuvasta Dawn of the Dead. Yeah. Ja mulla on vieraana Ville Lähde ja Karo von Rutenjelm jälleen kerran. Mukava nähdä jätkät. Kiva, että säkin oot päässyt vihdoin paikalle. Hei, fuck you. Jätkä, joka on aina myöhässä, satana. Jätkä on nukkumassa silloin, kun meidän pitää aloittaa. Okei. No niin. Vuosi on 1978. 78, joo. Eli siis tasan 10 vuotta Night of the Living Deadin jälkeen ilmestyy George R. Romeron Dawn of the Dead. Joo, mutta ennen sitä vuonna 1967 Dario Argento, suuri 77 Anteeksi, kyllä hyvä korjaus. 77 Dario Argento, italialainen kulttiohjaaja ja suuri Night of the Living Dead-elokuvan fani, on reissussa New Yorkissa, jossa hän tapaa idolinsa Romeron ja niin kutsuu hänet luokseen Roomaan kirjoittamaan Dawn of the Deadia, jonka hän tietää, että Romero on nyt aikeessa tehdä. Ja 3 viikkoa hän majailee sitten Argenton luona vaimoineen ja kirjoittelee tätä kässäriä, kunnes se on valmis. Ja Argento aina sitten rohkaisee, mutta ei missään vaiheessa puutu itse kässärin tekoon. Joo, siis se on niinku, tosi niinku, vähän niin kuin open check, tiedätkö, että kyllä. Että you come to Rome, you write and I produce. Joo, todella niinku, italialainen perinteikäs tämmöinen mafioso syleily, että tule meille. Kaikki expenses are katettuja. Ja niinku siis, mä en muista, oliko niillä oli pitkään ollut siis, tai siis oli miettinyt jo muutaman vuoden ainakin siitä, että okei, uusi Living Dead-elokuva. Ja siis Romerohan tätä ennen oli tehnyt esimerkiksi komedia-elokuva, mikä epäonnistui, There's Always Vanilla, mitä mä en ikinä nähnyt. Crazies, mikä on ihan jees. Se on vähän ehkä sort of remake tosta Night of the Living Dead. Ja sitten on toi Martin ja sitten se noita elokuvan välissä toi Season of Witch vai? En ole nähnyt sitäkään. Siis, Season of the Witch. Se on tässä noita. Joo, eli tää on Season of the Witch, joo, kyllä. Okay. On muuten arvokas kasetti, ei se mitään. Missähän siihen näytä. Joo, mutta joo. Eli siis Romero, siis Night of the Living Dead jälkeen, mikä on siis ollut semi-menestys. Siihen aikaan ei ollut vielä käsitettä, että okei, tää on kulttielokuva. Mä oon niinku saanut jotain sieltä täältä, ja ilmeisesti Ranskassa se oli kova juttu, tiedätkö, niinku uudelleen löydetty helmi. Ja siinä niin välissä oli tehnyt just nämä 4 elokuvaa, mistä puhuttiin tässä, ja sitten niin miettii, että okei, voisi ehkä tehdä niin tämän Dead-elokuvan, ja sitten tosiaan odottamalta taholta tuli niin Dario Argento tuli pyyntö, että meneekö lounaalle. Okei, ja sitten lounaalta, hei vittu, tuu kirjoittaa niin kuin, tuu write in the room, mikä good film, yes, niin se sanoi. Joo, ja samalla sitten niin kuin tässä näillä sanoilla kässäri oli tehty, niin samalla sitten paiskattiin vähän niin kuin epävirallisesti kättä, että okei, että Dario Argento ottaa sitten eurooppalaisen version levityksen itselleen ja myöskin saa leikata sitten oman versionsa, ja hän järjesti sitten rahoitusta tätä elokuvaa varten myöskin, ja sen takia tämä itse asiassa pääsi toteutumaan. Joo, ja tuottajana oli Richard P. Rubinstein ensimmäistä kertaa vissiin oli niin kuin Romeron Aisa parina, ja siis niin kuin, monestihan tätä elokuvaa verrataan siihen, että okei, että niin kuin, Romero haluaa kritisoida tätä niin kuin kulutusyhteiskuntaa, länsimaista niin kuin kapitalismia ja tällainen, mutta niin kuin mä vähän veikkata, se ei ole ensinkään se keissi, vaan kysymys oli siitä, että nämä, siis Monroeville Mall, missä tämä on kuvattu pääasiassa koko leffa, niin siis ne oli joku Romeron kavereita tai jotain niin kuin, siis tuttavia, ja sitten, että joo hei, tulkaa vaan, että siis voidaan kuvata täällä niin kuin leffaa, että voitte öisin tulla kuvaan. Että ei mitään, siis mä veikkaan, että näin niin kuin, tiedätkö, niin kuin mä tiedän jotain ehkä niin kuin halpisfilmin tekemisestä, niin kuin, kun se saadaan se tilaisuus, se pitää käyttää. Ja niin kuin, et sä siinä vaiheessa mietit, että okei, miten mä voin pistää tämän tämmöiseen niin kuin kulttuurilliseen kontekstiin, vaan niin kuin, hei, vittu, meillä on tavaratalo, mikä on sopivin paikka, mihin mennä, zombeja pakoon, vittu tavaratalo. Motherfucker, siellä on kaikkea, niin kuin, siis, että niin kuin, sä voit linnoittautua siinä. Niin kuin, versus se, että niin kuin Night of the Living Deadissä se niin kuin, maatalo oli se, mutta niin kuin, nyt me ollaan tavaratalossa. Niin, ihan eri. Joo, ja tätä mallia
eli siis niin kuin ostoskeskusta markkinoitiin silloin, siitä puhuttiin, että siellä voisi vaikka selvitä niin kuin ydintuhosta tai niin apokalypsista. Joo, ne omistat, että sä voit selvitä vaikka nuclear holocaust. Siitä ne saikin ideaa, että mutta mitä jos meillä on tämmöinen holokausti, että niin kuin zombie-holokausti. Niin, siellä voi selvitä. Mutta siis mikä muuten on hyvä filmi myös, zombie holokausti. Mutta siitä ehkä teimme joskus myöhemmin jakso. Niin. Mutta siis se, että okei, tässä leffassa, jos ajatellaan Night of the Living Dead, se oli se niinku ensikosketus zombeihin tai tähän näin, niinku, että nyt ne zombit tulee. Aika niinku, siinä päähenkilöt menivät hautausmaalle ja niin kaikki on hyvin ja sitten zombit iskee ja sitten alkaa niinku se zombi-invaasio. Dawn of the Deadissä niin tämä invaasio on selkeästi, niin siis sanotaan näin, että se on ollut noin viikon ehkä. Joo, se on vielä early stages. Joo, siis nimenomaan se, että kun se leffahan alkaa siitä, että ollaan niin kuin tämmöisessä TV- tai uutisstudiossa tekemässä uutislähetystä, mutta selkeästi on jo tiedossa se, että okei, tämä loppuu niin kuin, että jengi puhuu siitä, että meidän täytyy lähteä vittuun täältä. Että mun on jotenkin vaikea mieltää sitä timespannia siis siinä niin siis sijoittuuko tämä tosiaan viikko Night of the Living Deadin jälkeen tai jotain? Tämähän on dilemma koko tämän, koska tämä on niin pitkäkestoinen leffa. Niin. Mä näen nämä 3 leffaa kyllä niin kuin selkeänä jatkumona, siis, mutta totta kai jos ajattelee silleen, että tässä on ollut tyylejä, vaatetyylejä. Joo, ja siis että jokainen leffa siinä on ollut niin kuin, no näissä oli 10 vuotta väliä ja seuraavaan leffaan oli sitten 7 vuotta, niin eihän sitä nyt sillä tavalla voi tiedätkö, niinku ajatella, mutta silti mä niinku ajattelen, että nämä voidaan pudottaa tavallaan niinku siihen samaan jatkumoon. Joo, se on movie magic, koska täytyy muistaa, että myöhemmin, siis niinku 2000-luvulla tehty Survival of Horror, niin Survival of Horror. Survival of the Dead. Kauhun selviäminen. Hyvä leffa. Niin, joo, kauhu. Mitenkä se kauhu selviää? No varmaan ihmisten mieltä. Survival of the Dead, niin siis sijoittuu samaan aikaan Night of the Living Deadin kanssa, eli niinku näihin ensimmäisiin hetkiin. Niin silloinhan on niin kuin kamerat ja puhelimet ja kaikki niin kuin, että motherfucker, get the fuck out. Ei se voi mitenkään. Joo, mutta that's siis movie magic. Joo, mutta siis anyway. Okei, hyväksytään tätä. Okei. No niin, mutta anyway. Niin. About viikko. Suurin piirtein viikko. Siis todennäköisesti niinku on todettu, että okei, nyt on niinku jotain paskaa, mitä vittua kuolleet kävelee ja näin. Tai viikko 2. Ja sitten sen jälkeen se invaasio on mennyt jo siihen, että niin kun yhteiskunta ja infra alkaa niin, se alkaa sortumaan. Ja on silleen, että okei, niin että me ei voida tehdä tälle mitään. Tämä on niin musertava voima, mikä tuolta tulee. Että yritetään pitää tietyllä tavalla tietyistä asioista kiinni, kuten esimerkiksi siitä, että okei, me lähetetään TV-lähetyksiä, jossa rullaa koko ajan siellä niin kuin nämä, mitkä on niin kuin safe places tai tähän tyyliin, että jos olette tällä alueella, niin menkää tänne ja tänne näin. Mikä on itse asiassa aika hieno siinä alkukohtauksessa, missä siinä puhutaan just siitä, että hei, että tuo mulle uusi lista sen takia, koska puolet näistä mestoista, mitä ne ajaa sinne TVC ulos, niin on silleen, että hei, että nämä paikat on jo niin kuin menetetty. Niin, mistä vitosta mä vedän sulle uuden listan? Pull it out of my ass. Ja sitten, mutta ei, et sä voi ottaa sitä listaa pois, koska sitten jos sä otat sen listan pois, people tune out. Ne ei enää kato meidän kanavaa. Niin, edelleen ne on niinku huolestuneita niinku ratingsista vittu. Mutta mä oon ajatellut taas sitä, että onko ne huolissaan ratingsista vai onko ne huolissaan siitä, että sit kun ne saa sen päivitetyn niinku tiedon sinne TVC, niin sitten ihmiset ei näe sitä, että onks. Ei, mä luulen, että toi Romeron vitsi, että niinku oikeasti niinku viimeiseen asti niinku business. People tune out. Joo, siis toki siinä se uutisohjaaja, joka siinä niinku huutaa. Joka on muuten Romero itse, tää uutisohjaaja. Se joka. Kyllä. Okei, mä en tiedä. Mut siis se joka tulee nimenomaan huutamaan niinku, että mitä vittua ja tän. Se on Romero. Siis mä en muista ketä se nyt huutaa, mutta Romero on yksi näistä niinku. Mut siis kun siinä tulee se tyyppi, joka niinku huutaa nimenomaan silleen, että mitä vittua, että mä maksan teille niinku tripla palkkaa ja tähän tyyliin. Ja sitten jengi on vaan silleen, että vittu ihan se ja sama vittu, että mitä mulle maksetaan. Niinku jotenkin absurdia, tiedätkö, ajatella silleen, että mä maksan sulle tripla palkkaa ja vittu zombiapokalypsessa, niin että ei raha menettää merkityksensä tommosessa tilanteessa täysin.
No niille kahdelle uuvatille, jotka ei ole nähnyt koko elokuvaa. Terve äiti. Niin äiti, moikka äiti. Niin, siis elokuvahan kertoo, tää on niin vasta alkukohtaus, niin ne pakenee siis 4 ihmistä, eli siinä on musta mies, tää Ken Foree, mikä Peter, ja sitten on toi... Scott Reininger näyttelee Rogeria. Yes. Roger. Sitten on Fran ja Roger on nää niinku pariskunta. Stephen. Francine ja Steven. Yes. Ne pakenee helikopterilla tältä kaupungista, ja ne ei oikein tiedä mihin mennä. Mutta sitten ne löytää ostoskeskuksen Monroeville Mall. Ja siis niinku, siihen aikaan vissiin edes jopa Amerikassa ei ollut kauhean niinku, yleisiä nämä isot siis indoor mallit. Ne oli niinku tulevaisuutta. Niin, siis tulevaisuutta. Että niitä oli tehty jo, mutta ei niitä niin normaali juttu kuin mitä esimerkiksi me täällä Suomessa pidetään niinku, oletuksena. Että joo, me täällä Mansessa käydään Koskarissa ja sitten on Rissimassa ja sitten on City-merkit. Mutta niinku, joo, niin ne menee sinne turvaan tätä ja huomaa, että okei, hei, tässä on niinku hyvä meininki niinku meneillään. Että tässä on hyvä meininki. Täällä on hyvä meininki. Siis täällä on kaikkea, mitä ihminen voi saada, tiedätkö, niin, että miksi lähtee heti pois. Joo. Ja nehän linnottaa sen sitten koko ostoskeskuksen vain sitten odotetaan sitä, että moottoripyöräjengi tulee ja hyökkää sinne ja zombit pääsee taas valloille. Ja kuten niin kuin Night of the Living Deadissä, myös Dawn of the Dayssä, tämä juoni ei ole kauhean niin kuin, siis tärkeä osa, vaan niin kuin, pointti on sitä niin kuin, hahmokemia ja myöskin tämä survival teema. Joo, miten se tilanne eskaloituu. Niin, miten tilanne eskaloituu, miten ihmiset reagoi. Se on niin kuin, aina mun mielestä jokaisessa näissä Romeron Dead-elokuvissa, pois lukien ehkä Land of the Dead, koska sitä mä en muista kauheasti, koska joku hintti on pöllinyt sen tuolta mun hyllystä. Mä en nähnyt sitä eilen, mun piti katsoa. Aatto. Se hintti, vittu Aatto tuomaan takaisin. Palauta mun leffat. Oot lainannut multa leffoja, palauta ne. Niin, hintti. Niin. Mutta niinku se on niinku se juttu. Tästä se elokuva kertoo. Mutta niinku se, mikä mun mielestä tekee Dawn of the Deadistä merkittävän elokuvan, on nimenomaan tunnelma ja tietysti gore. Tiedätkö, niinku, nyt Tom Savini pääsee valloilleen oikein kunnolla. Kyllä, Tom Savini on vihdosta viimein pääsi, kun hän oli palvellut sitten Vietnamissa, niin pääsi mukaan tätä leffaa tekemään ja oli saanut aika hyvät eväät sieltä Vietnamista sitten, kun oli valvonnut siellä. Ja mutta hei, Tom Savini oli ennen Dawn of the Deadia Romeron kanssa teki Martin. Joo, kyllä. Joo. Eli siitä se oli tuttu mies ja sitten pääsi tekemään näitä Dawn of the Deadin lukuisia zombie-efektejä. Ja näinhän se tarina menee, että niin kun Romero oli saanut rahoituksen tällä, että oli lähettänyt vaan faksin tuolle Savinille, että hei, ala miettiä tapoja, millä tapetaan ihmisiä. Kyllä. Right. Nyt mä keksin kaikkea. Ruuvimessille korvaa ja ihan uskomattomia kaikkea siistejä. Niin se on niinku Gorefanin karkkikauppa. Ja niin niin voitte uskoa sen, tää on tullut 78, niin se, että semmoista ei oltu nähty aikaisemmin. Vaikka toki oli ollut Gore-elokuvia, mutta ei tohon skaalaan, ei varmaan ole mihinkään, niin mikään ei vertaannu sitä ennen. Siis tää oli ultraväkivaltainen, niin tää oli ennen näkemätöntä, porukkaa pyörtyi leffateatterissa, kun ne näki, mutta siis paljon siihen vaikutti se nimenomaan, että Dario Argento Italiasta käsin niin järjesti paljon rahoitusta tälle, joka mahdollisti sen, että tämä pystyttiin tekemään niin omavoimaisesti, omalla rahalla. Ja Romero ja kumppanit oli tällä kertaa hyvin oppinut läksynsä edellisestä. He piti kaikki oikeudet, piti niin kuin omat niin kuin päätöksensä ja piti niistä kiinni siihen asti, että kun ne oli tehnyt sen leffan, niin vasta sitten he rupesivat myymään sitä levittäjille. Ne otti ison riskin siinä. Joo. Mutta se kannatti, koska ne myi sen ilman luokitusta, että niiden ei tarvinnut hakea MPAlta niin R tai X tai mitään. Ne myi sen ilman luokitusta ja sai sen myöskin myyä. Joskin Dawn of the Deadillä oli kuitenkin rajoitettu Double Bill Creepshown kanssa R-ratedinä. Mä en tiedä miltä se versio näyttää, mutta niin kuin, ei varmaan siinä ei ole kauheasti varmaan. Ainakaan punaista väriä kyllä kauheasti käytetty. Joo. Ja punaista väristä itse asiassa, niin nythän tässä elokuvassa veri on hyvin semmoista Giallo-henkistä, niin kuin siis punaista maalia, se ei muistuta verta. Mä luulen, että se johtuu siitä, että niin kuin, ei ole kysymys, etteikö olisi osattu tehdä oikein väristä verta, vaan niin kuin, huoli siitä, että se näyttää hyvältä kamerassa. Ei pidä paikkaansa. Itse asiassa, joo, niin siis Tom Savinihan oli erittäin pettynyt siihen, että se veri näytti siltä, mitä se näytti. Ja M3 siis oli tämä, joka oli tuottanut tämän veren, ja ne oli tehnyt sitä oikeasti tosi paljon. Ja niillä ei ollut varaa tietysti muuttaa sitä formulaa enää.
tai siis kaavaa, sen veren kaavaa. Ja Tom Savini on moneen otteeseen ilmaissut sen pettymyksensä siitä, että kun se veri näyttää niin pahalta, mutta Romero sitä vastoin oli erittäin tyytyväinen, koska se halusi, että se näyttää nimenomaan niin kuin sarjakuvamaisesti. Se on vähän niin kuin comic book. Joo, kyllä. Mutta Tom Savini olisi oikeasti halunnut käyttää niin kuin oikein näköistä veriä. Mutta siis täytyy sanoa kyllä, että tämä leffa muutenkin on aika comic book meininki. Tämä on niin kuin, vähän niin kuin sankari, siis niinku adventure, ei sankari vaan seikkailuelokuva. Siis niinku siinä missä, kun mun mielestä niinku Night of the Living Dead on semmoinen klaustrofobinen kauhuelokuva, niin mun mielestä Dawn of the Dead on enemmänkin semmoinen seikkailu ja niinku explore, siis enemmän comic book meininki filmi. Mä oon aina mieltänyt sen siksi. Mä oon kyllä siinä mielessä, täytyy olla eri mieltä tästä, koska mun mielestä Dawn of the Dead tutkii hyvin pitkälti semmoista, että kun yhteiskunta romahtaa, niin mitä ihmisille tapahtuu. Ja nimenomaan esimerkiksi tämä Franin ja Stevenin parisuhde. Mun mielestä siinä on aika hyvä semmoinen, niinku, että sitä niinku katsomalla näkee sen, että mitä nyt tapahtuu. Ja näin. Siitä pidetään niinku kiinni viimeiseen asti. Tai tavallaan niinku roikutaan siinä ja katsotaan, mitä sille tapahtuu. Mutta siis toisaalta, niinku, että siinä on niinku just näitä kohtauksia, että esimerkiksi tämä Steven kosi Frania ja Fran on vaan silleen, että joo, ei niinku, että tuntuisi väärältä tässä tilanteessa mennä niinku. Steven näkee sen tilanteen silleen, että hei, kaikki on menetetty, niin on silleen, what the fuck, hei, se kosii silti. Ja se pointti ehkä onkin nimenomaan siinä, että tavallaan niinku all is lost. Mutta nyt niinku, että mennään naimisiin ja sitten kun Fran torjuu sen ja sitten myöhemmin näytetään, ne on sängyssä ja selkeästi on silleen, että Steven olisi halunnut vähän piparia, mutta Fran ei lähtenyt siihen mukaan. Anteeksi. Mä oon saat anteeksi. Siis mun täytyy keskeyttää tässä vaiheessa. Tää on just tää kohtaus, missä se antaa, tiedätkö, niin sen sormuksen. Mä aina pienenä luulin, tiedätkö, siis okei, nyt taas niinku, sitä Ville muistele. Siis mä näen tämän leffan, tiedätkö, niinku tosi kopiolta ensimmäistä kertaa. Ja siis meillä oli niinku vaihtoehto niinku kahdesta pahasta, niinku, eli meillä oli joko UK-originaali, mikä oli vitusti leikattu, tai sitten oli kopio, mikä oli leikkaamaton. Ja siis se oli itse asiassa se niinku ihan tää niinku Cannes-kut. Mutta niinku, olis Cannes-kut siis, oliko se nyt Argenton? Ei, kun se on 140 minuutin versio. Aivan. Se on se pisin versio, mikä on alun perin näytetty Cannesissa. Ja mistä se on sitten niinku lähtenyt, Theatrical Cut on eri asia ja sitten on Argenton Cut on eri asia. No anyway, niin kahdesta pahasta kun piti valita, niin no okei, mä katson aina tämän pidemmän versio. Ja siis mä oikeasti katson sen monta kertaa. Ja sitten niinku, sen kun se antaa sen sormuksen, mä aina luullut, että se on niinku, tiedätkö, joku syanidikapseli. Että niinku, mä oon aina käsittänyt, että it wouldn't be right. Tiedätkö, niinku, right tätä Rogeria, ei kun, siis mä luulin aina, että se on niinku itsemurhapilleri. Tiedätkö, että, miksi? En mä tiedä, siis se sopii jotenkin siihen tunnelmaan, että niinku, että kun totta kai jos se olisi antanut sormuksen, niin mä olisin luullut, että niinku, okei, yeah, let's get married, mutta niinku, se oli, että okei, en mä halua oikeastaan kuolla, se ei sopisi tähän hommaan, tiedätkö, niinku. En mä tiedä. Onko tää nyt se, että kopio, niin se kuvanlaatu on niin paska, että sä et ole nähnyt, siis mä en ole nähnyt mitä se antaa. Eikä se muutenkaan, sitä ei editellä mitenkään lähikuvassa. Okay. Se on niinku tällainen, se ojentaa jotain, se näyttää kapselilta, mutta okei, se oli varmaan joku syanidikapseli, että okei, ne mennään tappaa itsensä. It wouldn't be right. Tietysti ei sitä tätä sanonut mikä Ken Foree hahmoa kohtaan, niin se ei ollut sitä kohtaa oikein, että jos se nyt vetäisi itsemurhakapselit naamaan, niin se ei toimi. Ei varmaan olisi, mutta se on itse asiassa pretty poetic scene, niin kuin, tiedätkö, leffassa. Niin. Silleen, koska sehän kosii sitä siinä kohtauksessa, jossa tää Peter on niinku valmistanut niille illallisen ja tarjoilee niille ja sitten se vielä häipyy helvettiin siitä ja sanoo vaan, että tää ilta on teille. Niin. Tavallaan jotenkin, siis mun aivoissa muodostui tämmönen kuva tästä, mitä täällä yritetään sanoa. Siis toi olisi hieno muuten kohtaus zombileffassa, missä niinku pariskunta tälläytyy ja pistää parhaimmat päälle ja syö hienon illallisen. Ja sitten sen jälkeen tappaa itsensä niinku syanidikapseleilla. Toi olisi muuten hyvä kohtaus. Pannaan korvataan se patent pending. Ja sitten niinku se seuraava kohtaus, kun ne on sängyssä, sehän tulee se semmonen 70-lukulainen urkumusiikki. Niin, kun ne vetää ne vetää röökiä siinä niinku, siis se kertoo siitä, että okei, jommalla kummalla ei tee mieli, tiedätkö? Mä otan se äijällä ei seiso, tiedätkö? Niinku. Okei, siis
Kyllä se äijä ilme kyllä näyttää siltä, että sitä vituttaa, kun se ei saanut piparia. Sen muna on muuttunut, niin, että se on... siis mä väitän, että kyse ei ollut siitä, että sillä äijällä ei seiso. Vaan mä väitän, että kyse on siitä, se äijä näyttää vittu just siltä, niin kuin, että ei vittu. Niin kuin, että se on se loukattu osapuoli tässä kohtauksessa. Mä en tiedä, kuinka paljon loppujen lopuksi sitten tämä Franin henkilöhahmo muuttui, mutta tämä näyttelijä, jonka nimeä en nyt saa taas päähäni. Mäkään en muista. Galen Ross. Joo, hyvin, hyvä. Niin, yes. Galen Ross oli kieltäytynyt kirkumasta, koska Romero halusi esimerkiksi tässä kohtauksessa, missä on tämä helikopteri, joka sitten silpaisee tältä yhdeltä zombilta pään irti. Se on muuten tosi hyvin tehty. Se on ihan mielettömän hyvin. Se on niin ehkä mieleenpainumpia kohtauksia tästä leffasta, Kyllä. Mutta tässä yhteydessä oli tämä, että kun tämä Steven joutuu sitten käsirysyyn zombin kanssa, niin Romero halusi, että okei, Franny voisi kiljua tässä ja olla hysteerinen. Niin hän oli sanonut, että okei, en varmaan kilju, että se ei niin kuin yhtään kuvasta tätä mun hahmoa, että miksi tämä olisi niin kuin avuton ja että miksei tämä vaan voi niin kuin olla vahvempi. Ja sen jälkeen Romero ei kertaakaan pyytänyt sitä ei enää pyytänyt. Että mä luulen, että siinä vaiheessa tehtiin myöskin kässäriin jotain muutoksia, koska ei se voinut olla semmoinen samanlainen wimppi kuin Barbara oli. Ei se ole mikään kauhukinkku. Siis mun mielestä niin kuin, toisin kuin Barbara Night of the Living Deadissä, niin mun mielestä Fran on hyvin vahva naishahmo. Sehän mä luulen, että Galen Ross teki siitä niin, se sanelee, että okei, hei, tästä lähtien mä haluan, että otat mukaan. Ja mikä on niin kuin 70-luvulla oli aika iso veto, tiedätkö, että niin kuin, niin kuin, ja niin kuin tää Steve, tää se Flyboy poikaystäväni, se on mun mielestä niinku douchebag. Se on sellainen, vittua sä niinku nöyryytit mua niinku äijien edessä, tiedätkö? Niin, koska mun mielestä Roger kattoo näitä SWAT-tiimin äijiä niinku vähän niinku sellainen ylöspäin. Se haluaa olla vähän niiden kaltainen, mutta ei se oikeesti siis osaa tehdä. Niin. Joo, okei. Mutta sen täytyy katsoa Rogeria alaspäin, koska Roger oli aika lyhyt. mutta siis joo, kyllä. Eli olen täysin samaa mieltä, tai miten mä näen just nimenomaan tämän Stevenin, niin siis silleen, että se yrittää olla mies. Se yrittää olla mies sekä niille SWAT-äijille, että sitten nimenomaan Franille. Mutta se on sitten loppujen lopuksi, sehän on nimenomaan se tyyppi, joka, niinku, jota pelottaa enemmän, joka ei uskalla niinku, tiedätkö, niinku, ottaa sitä asemaa tai tähän tyyliin, vaan sit kun se tekee jotain juttuja, niin se tekee muiden ikään kuin valvonnan alaisuudessa, ja sitten sen jälkeen, tiedätkö, on silleen, että okei, jes, vittu, mä tein tän, mutta oikeesti se oli vähän, tiedätkö, silleen, että pidettiin kiinni, että siellä oli turvavalijat. Mutta siis tää kemiikka, tai keramiikka. Tää niinku kemia esitellään siinä jo alkukohtaisessa. Mikä mun mielestä ehkä aina vähän tuntunut vähän keinotekoisesti siinä, kun Flyboy yrittää ampua sitä zombia, mikä tulee sinne huoneeseen, se osuu ohi ja tää hyppää, Roger hyppää pois sen luodin tieltä. Niin. Ja sitten se tulee myöhemmin niinku scary, isn't it? Että somebody pointing gun at you. Mutta hei, se yritti pelastaa sut. Se yritti... Se on vähän jotenkin väkisin tehty kohtaus, koska niinku se tilanne ei nyt ollut semmoinen. Eikö se ollut itse asiassa Peter eikä Roger? Niin, no okei, vittu, oli kuka nimi tahansa. Niin. Mutta niinku vittu, siis se on aina mun mielestä niinku... Se on Ville vähän... on huono nimissä. Mä oon vittu... Ei, niin... Ville on seniili. Joo, siis kato, kun mulle aina sanottiin yläasteelta, ei ole tärkeitä nimet ja vuosiluvut, joten mä oon aina tähän aikuisikään asti noudattanut tätä ohjetta, joten haistakaa te vittu sen takia, aina kun mä tuun tänne kylään Villelle, niin mun täytyy sanoa, että Karo vuodelta 1986. Että joo, ei, mä olisin luullut sua Raulis, mutta niinku, oot sä paljon komeampi kyllä itse asiassa, nyt kun sanon. Niin, ei siinä mitään. Mä otan viinaa, niin puhukaa sitten vähän Vilmistä. No joo, siis no, kun puhuttiin tästä... ja otat ihan kunnolla. Mutta hyvää viinaahan se on. Kyllä hyvää viinaa. Kun puhuttiin näistä elokuvan hahmoista, niin tietysti jälleen kerran niin elokuvan hahmoissa on Haluatko lantrinkia? Joo, voiko sä hakea? Niin. Mä voin hakea. Joo, Rauli hakee lantrinkia ja Villen viinaa, niin mä kerron teille tarinan näistä zombinäyttelijöistä, jotka olivat tietysti suuressa osassa elokuvassa. Eli zombinäyttelijöitä oli jälleen niin kuin helvetillinen määrä, satoja ekstroja.
jotka näytteli zombeja. Osa näytteli tämmöisiä niin sanottuja lead-zombeja, jotka maskeerattiin vähän tarkemmin. Mitkä on niinku etualalla. Joo, etuzombeja ja sitten oli takazombeja. Etuzombi ja takazombi. Takazombi. Sitten oli Oletteko ikinä ollut etuzombissa ja takazombissa? Oli tosi takazombeja, joillekin ei laitettu juuri meikkiä ollenkaan. Mutta siis tässä nähtiin aika hienoja niin kaiken näköisiä erilaisia. Tässä oli pellet-zombia ja kaikkea tämmöistä. Ei, sä sekoitat. Se on vasta Day of the Deadissä. Totta muuten. Pellet-zombi oli Day of the Deadissä, niin. Mutta tässä oli esimerkiksi tää niinku munkkizombi, sitten oli nunnazombi. Niin on. Joo, siis ja munkkizombi on vielä. Munkkizombi on se. Siis se on semmoinen Hare Krishna munkki. Joo, siis ei se on eri asia kuin munkki, mutta mutta Hare Krishna zombi kuitenkin. Joo, mutta tässä oli niinku ihan yritystä jo siinä meikkipuolella enemmän mitä Night of the Living Deadissä. Ja Tom Savini tietysti luotsasi tätä porukkaa, mutta hän oli valinnut sellaisen meiningin tähän zombien yleisilmeeseen, että hän niin kuin maskeerasi kaikki harmaalla meikillä, mikä sitten näytti loppupeleissä tässä värillisellä filmillä niin siniseltä. Siis riippuen, mistä sä katot, niin se on joko sininen tai vihreä. Joo. Mutta niin kuin ei, no okei, esimerkiksi mä kattelin Blu-ray, niin sinne se näyttää varmaan aika uskolliselta kyllä. Tiedätkö, että sitä on varmaan korjattu sitä. Niin. Joo. Mutta siis kaiken tämän, niin kuin, mitä elokuvassa on niin kuin just näitä zombivyöryjä ja verilöylyjä, siinä on paljon lentää vertaa sinne tänne plam ammutaan. Siinä on varmaan niin kuin ennätys siihen mennessä yhdessä elokuvassa, mitä ammutaan headshotteja, tiedätkö, niitä aivot lentää. Joo. Mutta anyways, mun mielestä aika niin kuin jännä kohtaus, mitä mä tossakin, kun mä kattelin sitä nyt uudestaan hiljattain vähän aikaa, niin se kun Fran on siinä lasioven takana, se pistää oven kiinni, se yksi zombie jää siihen, se istuu ja se tuijottelee. Siis semmonen urheilupaita, semmonen jalkapallopää. Se niinku kattelee vaan tällä. Siis niinku, se niinku hetken aikaa on semmonen, niinku, tiedätkö, se tulee niitä, se varmaan muistaa jotain jostain, tiedätkö. Joo. Ja sit tässä ruvettiin tekemään sellaisia. Niin pieniä asioita tommosia, niinku, mitkä on jäänyt mieleen. Toki tietysti niinku lopun verilöyly, se missä Tom Savini pistää kyllä siihen asti parastaan, niinku, tiedätkö, kaikki nää revitään suolet irti ja vittu niitä syödään ja saatana. Se oli varmaan siihen aikaan niinku, ei oltu kyllä niinku nähty vastaavaa. Ei siis millään tasolla. Ei millään tasolla, niinku aikaisemmin puhuttu. Ei tässä kaavassa ainakaan. Itse asiassa tuosta Goren määrästä kertoo hyvin se niinku, hauska tarina. Siis tää Scott Reininger, joka näytteli siis tätä Rogeria, niin silloin kun elokuva tuli ensi-iltaan, niin hänen mummonsa vaati, että hän tulee kattoon sen leffan ja tähän sitten Scott Reininger yritti sanoa, että älä tuu ihan oikeasti, että tää on ihan helvetin väkivaltainen, että et sä pysty katsomaan, tää on ihan hirveän raaka. Ei kun kyllä tuun. No sitten leffa alkaa ja Scott istuu mummonsa viereen sitten sinne saliin ja heti alkukohtauksessa tää SWAT-tiimiläinen ampuu sen yhden pään paskaksi sillain, niin se mummon oh my god! Ja sitten niin se Scott Reininger kysyi, haluatko sä lähteä? Haluun! Sitten ne lähti pois sit salista. Lieneekö tuo niin ensimmäinen pääräjätys ikinä? No ihan varmaan. En tiedä, siis en osaa sanoa. Siis ainakin, mikä on näytetty niin noin yksityiskohtaisesti. On laajassa kuvassa. En mä muista, koska kyllä mä oon aika monen gore-freakki, en mä muista. En mäkään muista. Esimerkiksi kun, jos miettii niin seuraava pointti, mikä tulee mieleen, tai se etappi päänräjätys tulee mieleen Scannersissa, missä Michael Ironside räjäyttää sen alkukohtaisen sen pään siellä. Niin, se räjähtää. Mutta niinku Scanners on hieno leffa kyllä. Se on kyllä hyvä. Ehkä Cronenberg, fuck yeah! Meidän tarvii ehkä joskus puhua Scannersista. Meidän pitäisi ehkä puhua joskus Cronenbergin leffoistakin. Hei, Kärpänen muuta aika. Joo, ja Videodromeet ja kaikki. Siis joo. Naked Lunch, I fucking love that. Okei, no, mutta tiesittekö muuten siinä, kun toi pää räjähtää, siis siis kun SWAT-tiimi hyökkää, ampuu pää paskaksi, niin ne on käyttänyt sen tekopään, mikä piti käyttää loppukohtauksessa. Tiedätkö, että alkuperäinen loppu, mikä oli tässä Dawn of the Dead, miten niiden piti kuvata, mikä on kässärissä? Se oli Ken Foreen pää. Joo, siis ilmeisesti se, siis mä oon käsittänyt näin, että nimenomaan tää Peter ampuu itsensä ja sitten tää Fran niin kun siltä menee pää se heittäytyy helikopterin propelleihin. Heittäytyy tai se niinku menee jotenkin. Okei, mulla oli semmoinen käsitys, että niinku, et se jotenkin nousee vaan
seisoo. Tai jotain, mutta anyway. Se tappaa itsensä. Jotenkin, mutta siis tää oli niin kuin, oli kässärissä ja se, niiden piti mennä go siihen. Mä en tiedä miksi ne muutti sen, mutta hyvä, että muutti, koska mun mielestä se ei olisi sopinut kyllä niin kuin kauhean hyvin tähän muuhun tone siihen, mikä siinä filmissä on. Että niin kuin, mun mielestä oikea ratkaisu. Että niin kuin... Tavallaan mä tykkään siitä, kun siinä se lopussa tää Peter on nimenomaan, kun se sanoo sille Franille, niin kuin, että mee. Että sun pitää niinku säilyä. Sitten Fran on silleen, mitä vittua, kun se on vaan silleen, I don't wanna go. Niinku siis se sanoo sille ihan suoraan, niinku, että mä en halua lähteä. Miksi? Mutta siis mä oon miettinyt tätä näin, että jos se on tämmönen SWAT-mies, joka on todennäköisesti elää tämmöistä niinku, sotilaan elämää ja näin, niin se, että sillä on tavallaan se, että se ei halua kuolla niinku, tiedätkö, että se pakenee, vaan se, että sillä on se juttu on se, että okei, mä oon taistelutantereella, mä oon sodassa. No, ja se tavallaan niinku, tiedätkö, haluaa kuolla ei ole sellainen. Mä en oikein ei se hahmo ole sellainen traumatisoitunut tai mitä, se on tosi rational ja mä en niin en mä tiedä, siis sehän on loppujen lopuksi Peterin hahmohan on nimenomaan se tyyppi, joka niinku ampuu ne vitu lapsizombiet sinne ja siis se on se tyyppi. Mitkä oli muuten Tom Savinin siskon joo, siis mutta siis mun mielestä se Peterin hahmo, vaikka se on järkevä, niin se silti niin kun näyttäytyy hyvin kylmänä tyyppinä. Siis silleen, tiedätkö, että sen empatia on sellaista rationaalista ja opittua empatiaa. Että se sanoo näin, että Ville, vaikka mä oikeasti ajattelen nyt, että vittu nyt turpa kiinni ja saatana tai mä hakkaan sut, niin mä tiedän, että mä tiedän sen, että mun pitää sanoa näin, jotta mä saan sen halutun efektin. Mä näen Peterin hahmon enemmänkin sellaisena tyyppinä, joka tavallaan niinku pelaa peliä siis niinku, tiedätkö, ihmisten psykologian kanssa, että se, että mitä se sanoo niille ihmisille, ei johdu siitä, että se on silleen, että hei mä välitän susta, vaan se pointti on siinä, että mä haluan, että sä toimit oikein, jolloin mun pitää sanoa näin. Se on psykologista peliä. Itsellä piti, mun mielestä mä oon aina pitänyt sitä kovin huvittavana niin kuin Peterin hahmoa niin tossa, siis siinä kohtauksessa, kun toi sanoo, että toi Flyboy Steve sanoi, että niin okei, hei, mun vaimo on paksu. Ja sitten Peter sanoi, do you want to abort it? Ja sitten, nimenomaan. Miten poliisi, miten se tietää sen lääketieteellisen operaation? Miten tehdään abortti? Niin kuin, Ehkä se on tehnyt siellä, mistä hän on kotoisin, niin jotain henkariabortteja. Siis mulla tulee mieleen kanssa justiin, että okei, siis niillä on varaa ehkäisy. Niin ne on vetänyt henkarilla, tiedätkö, siellä jossain getossa, tiedätkö, niin okei, siis vittu mä panin muijan paksusta, vittu okei, ota henkari tuosta, vittu vedetään, kaavitaan vittu henkarilla pillusta ulos niin kuin sikiö. Niin kuin, onks tää nyt siitä kyse vai niinku, miten tää, onks tää niinku jotenkin... Ei, mutta siis mun mielestä toikin niinku osoittaa sen, että se Peterin hahmo on aika kylmä loppujen lopuksi. Niin, siis toi tuo siihen niinku vähän pöytään. Niin, siis se, että se on ja se ajattelee tossa vaiheessa silleen, että hei, zombiapokalypse, raskaana oleva nainen, ei ole hyvä yhdistelmä, hoidetaan se lapsi vittuun. Niinku, siis, että musta tuntuu, että tai siis miten mä näen sen, niin on nimenomaan se, että se ajattelee todella rationaalisesti, mutta se on tietyllä tavalla niin kuin, siis semmoinen turta, tai ehkä turruttanut itsensä. Että se ajattelee tosi käytännöllisesti ja kylmästi. Mikä varmaan olisi niin kuin elinehto, jos sä haluat elää tämmöisessä maailmassa, tiedätkö, mikä on täynnä käveleviä kuolleita. Zombi-apokalypsessa ei ole varaa inhimillisyyteen. Hei, mikä on teidän suosikkikohtaukset tästä? Niitä on monta. No niiden lisäksi, mitä mä oon luetellut tässä jo, niin kuin siis, okei. No esimerkiksi, niin siis silloin kun mä pidin sitä tosi jännittävänä silloin, kun mä kattelin justiin siellä kiluna, kattelin joko Ossilta UK-importtia tai sitten tätä kanneskuttia, mikä muuten on paljon pidempi kuin mitä Theatrical Cut, mitä mä kattelin. Niin niiden eroavaisuus on suurimmaksi osa esimerkiksi siinä, että se rekkakohtaus, miten ne vie rekkoja. Siinä on yksi rekka lisää,
Ja sitten siinä on se, että siis se varikkokohtaus, missä ne tapaa muun muassa Joseph Pilaton, siis mikä on näyttelee General Rhodesia Day of the Deadissä, se on paljon pidempi kohtaus. Captain Rhodes, niin ne on, siis siinä on siis oikeastaan niin kuin ei mitään oleellista ole lisää. Se on niin kuin vaan, niin kuin, tiedätkö, mä sanoisin, että niin kuin theatrical cut on niin kuin optimaalinen cut siitä, mutta se mikä siinä on vikana on se, että siinä ei niin paljon Goblin musiikkia, mistä varmaan kohta voidaan puhua, mutta sä kysyt lempikohtauksia, niin mä jatkan siitä. Niin mä sanon, että niin, mä oon aina tykännyt siitä, että kun se äijä menee mittaa verenpainetta, niin kuin keskellä kaikkia sitä verilöylyä. Niin siis yksi näistä moottoripyöräjengiläisistä. Se tapetaan siihen ja sitten se niin näyttää pulse nolla. Tiedätkö, niin kuin, miksi se tekee sen kaikki? Niin kuin, se ei edes siinäkään vaiheessa, kun zombiet käy sen päällä, se ei ota kättä pois. Oi vittu, nyt muuten ei saa. Eikö siinä ole just se, että se toinen äijä tulee sellainen sanoa sille, että hei, no yrittää ampua meitä tuolta parvekkeelta, että täällä saa vaan pelleille tämän vehkeen kanssa. Joo, ja siis se menee se repliikki vielä niin se on tosi kasvata. What the hell are you playing at these fools trying to shoot us? Niin kuin, että se tulee vaan sanoa, että vittua sä näitä tässä pelleet. Että se ei ole niinku edes huomannut, että meitä ammutaan, että on tulitaista. Ja hei, mun mielestä se on aina ollut vähän epäloogista, niin kuin kaksi äijää kaiken sen sekavuuden keskellä, se kuluu laukauksia. Mistä ne tietää, että niitä yritetään ampua? No vittu, jos kuuluu laukauksia, niin mutta siis siellä on zombeja. Siis nämä motoristit varmaan ampuu niinku koko ajan niinku, tiedätkö, zombeja siellä niinku ympäri. Toki joo. Ja siitäkään mä en oikein ikinä ole tykännyt, että miksi ne edes menee sinne. Siis olis vaan ollut siellä ylhäällä. Ne olisi ikinä löytänyt sitä vitun ovea sinne, tiedätkö. Niin ja ylipäätään, että niinku, siis se on, alussahan käy jo selväksi, että toi Ken Foran hahmo sanoi, että joo, että tämä paikka on aika iso ja ne on aika levällään täällä. Että me voidaan helposti vaikka kävellä niiden ohitte. Mutta sitten kun nämä motoristit tulee sinne, niin niillä on vittu hirveitä vaikeuksia pysyä elossa. Ne ei edes huomaa, kun suhteellisen pieni lauma zombeja yllättää ne siellä isossa ostoskeskuksessa. Mutta siinähän on se, että kun ne tulee sisälle, niin siis kun siellä ostoskeskuksen ulkopuolella on paljon zombeja, niin ne pääsee sisälle, koska siinähän... Mutta silti se vaikuttaa, että ne toheloi siellä. Mutta siinä sanotaan näin, että vittu, että oikeesti, että kun me mennään tonne sisälle, vai Peterin hahmo sanoi, että kun ne tulee sisälle, niin vittu 1000 zombia tulee perään. Once they open those doors, there's gonna be 1000 zombies up. Ja se on muuten ensimmäinen kerta, kun zombies sanoo käytetään. Joo. Mutta niinku se että niinku, kun ne tulee ovesta sisään, niinku, mä luulen, että niiden melu on herättänyt niin paljon niinku huomioon siinä, että zombit on vaan kerääntynyt. Mutta niinku, siltikin mä oon sitä mieltä, että niinku, tässä elokuvassa, kuten Night of the Living Deadissä, että zombit ei ole ehkä niinku, kauhean realistinen uhka. Siis tommonen jengi, missä Tom Savini on, kyllä ne selviäisi. Kuhan ne vaan ei tee typeryyksiä, tiedätkö? Kuhan niin. Ne ei ryyppää, tiedätkö? Ne ja tää on täys idioottimaisuuden niin. huipentuma. Mutta kuhan ne on se organized, tiedätkö? Ne vaan on edes ympärissä. Kuhan niillä ei lopu panokset. Kuhan ne ei mene jokin vitun verikoe tai verenpaine. Niin, mutta musta tuntuu, että toi akku loppu. Joo, no siinä on Raulin kamera. Niin, musta tuntuu se, että nämä ihmiset, kun ne vaan niin käyttäytyy niin järjestelmällisesti, niin ei ne voisi ikinä hävitä zombeille, mitä tässä kuvataan. Koska ne kuvataan tosi haperoisina ja heikkoina olioina. Teikö sä voit kävellä karkuun? Ei se vittu, se jäi tuonne jo pari metriä. Mutta niiden sormivoimat on niin kovat, että kun ne tekee tälleen, niin sun vatsa aukeaa ja sun sisälmykset lentää. Suoraan paidan sisään tulee kaikki suorat. Joo. Totta, ei tarvitse kuin vähän kourasta. Hei, pakko muuten sanoa tähän näin, että mua on aina häirinnyt se moottoripyöräjengi. Niin kun mä tavallaan ymmärrän sen, että halutaan tuoda tämmönen scavengers, looters niin kun aspekti tähän näin, että tavallaan yhteiskunta kun luhistuu, niin sitten sieltä nousee esiin tämmöisiä niin kuin, että tavallaan niin kuin eletään viidakon lakien mukaan niin kuin vahvemman voimalla. Ja tuodaan esille se, että hei, sitten on tämmöisiä porukoita, niin kuin tämä moottoripyöräjengi, jotka niin kuin ne huomaa sen, että hei, että fuck the world, niin kuin, että nyt vaan pusketaan eteenpäin ja tekee asioita, koska ei ole poliiseja. Mutta silti se on jotenkin häirinnyt mua aina. Se tuntuu jotenkin ihan vitun irralliselta niin kuin tietyllä tavalla se, että yhtäkkiä ne moottoripyöräjengi vaan tulee, hei, no niin, nyt me tultiin tänne, fuck you. Se on kyllä totta, mutta tämä asetelma on onneksi... Olet hakoteille. No, siis haista sää. Se oli tapahtunut... Ennen kuin ruvetaan haistattelemaan, niin hei, puhutaan vielä Haista sää vittu.
Joo, ja puhutaan muuten siitä, että kun läiskitään satana kermakakuilla naamaa. Onko se sun mielestä hyvä? Siis olin tulossa tähän. Mun suosikkikohtaus on tää piirakkasota näiden zombien ja... Hei, mulla ei ole mitään valittamassa siitä. Ainoa se, että se on epärealista. Se, siinä mielessä, että ne on ollut varmaan kuukausi tolkulla siellä. Jos ne piiraat on ollut koko ajan uunissa, ne olisi ihan kärventyneitä. Ehkä ne on. Ei ne ole ollut uunissa. Mutta ne näyttää niin kuin ihan fresh. No, ehkä ne, siis no hei, jos sä otat McDonaldsin hampurilaisen, pistät sen sun autoon 3 vuodeksi, se on edelleen sama. Ne ottaa ne uunista. Ai ne ottaa uunista. Ne on ollut automaatti uunissa sisällä, tiedätkö, kuukauden. Mut tiedättekö mistä tää piirakkasota niin, jossa on myös saatana kermavaahtoa. Mä tiedän, tää piirakkasota johtuu siitä, että ne oli Night of the Living Deadin kuvauspaikalla vitsailu siitä, että mitä seuraavaksi niinku tehdä? Että voisi tehdä heittää se niinku kermakakulla, tiedätkö? Niinku kun ne oli vitsailu, kun ne että miten zombit tapetaan. Niin, ne oli siitä että piirakalla naamaa, hehehe. Niin vittu, se oli käytetty tossa. Ja siis mun mielestä se on niinku tavallaan tää Dawn of the Dead, joka on vakava elokuva, joka on, tiedätkö, niinku, siis hienosti rakennettu henkilödynamiikkaa ja näin. Ja sit sinne tulee vittu moottoripyöräjengi, joka heittää vittu ja siis siinä soi sellainen vittu sirkusmusiikki taustalla. Ja sitten lyön piirakolla naamaa ja sitten nimenomaan vielä se sillä vitun sooda semmosella vittu känillä niin ruiskutellaan naamaa. Tiedätkö mitä, Rauli? Baby, you're in luck. Koska Argentokutista tota kohtausta ei ollenkaan. Sun kannattaa katsoa se. Mutta Argentokutista myös puuttuu se, kun menee helikopteri leikkaa ton zombien pään. Kyllä ihmetteletään, miksi se puuttuu siitä. Okei, hei. Mä pystyn elämään ehkä ton kanssa, että siitä puuttuu se, jos siinä ei ole vittu niitä piirakkapaskoja. Ja siis siinä on itse asiassa paljon enemmän Goblinin musiikkia tossa. Joo, niin, ja siis multa löytyy Dawn of the Deadistä semmonen paksu DVD-julkaisu. Harmi vaan, että se on R1-julkaisu ja vittu mulla ei ole soitinta, millä mä pystyn katsomaan sitä. VLC Player tietokoneessa. Tiedätkö, mä oon Mac-miehiä ja mä en saa mitään vitun levyjä sisälle. Sakon tismata. Mut hei, siis Goblinin soundtrackista pitää mainita, että sehän on ihan saatana hyvä. Joo, hei. Ja mehän oltiin itse asiassa kaikki. Me kolme oltiin katsomassa Goblinia livenä. Ja nimenomaan niin, että Goblin soitti siis se nykyinen Simonettin Goblin kokoonpano soitti ja samaan aikaan kankaalta pyöri sitten. Täytyy muuten sanoa tästä kyseisestä tapahtumasta muuten se. Mä oon käsittänyt, että me kaikki ollaan tätä mieltä, että oli pieni feili se kyseinen juttu, koska mun mielestä se, että tässä Dawn of the Deadissä on mitä vittu 4 eri teemaa, joita jota vaan niinku soitettiin silleen, ja siis häiritsi se, että niinku mekaanisesti, nyt mä soitan tän biisi, ei mitään niinku tiedätkö jammailu mä ajattelin, että vittu, että joo, siellä olisi voinut vähän irrotella. Että niinku vittu me jammailla vaikka niinku tiedätkö Contamination tähän vähän. Mut se oli lähestulkoon sama kuin olisi vaan kattonut leffaa. Niin. Joo, ainoa ero oli vaan se, että silloin kun ei soitettu mitään, niin silloin pystyi seuraamaan leffaa ja sitten kun lähtee se musiikki, se tulee niinku yli, että on silleen niinku, että okei, nyt vaan soi musiikki ja mä en pysty mitenkään seuraamaan tätä elokuvaa. Siis paljon paremmin olisi toiminut sama mikä John Carpenterin keikalla oli, että koska Goblin on tehnyt vitusti kuitenkin musiikkia niin kuin Argento-leffoihin ja näin, ja niin olisi ollut vaan just nimenomaan, että soittaa tunnettuja teemoja ja taustalla pyörii vaan pätkiä leffasta, olisi toiminut paljon paremmin. Ihan samaa mieltä. Niin kuin siinä on ehkä enemmän mä olisin ollut ryyppäämässä teidän kanssa ja omassa paskaa kuin kattiin. Mutta verrattuna siihen, että me käytiin katsoa tää Goblinin keikka. Hei, nythän me tehdään sitä. Niin. Heitetään tähtiä. Loppukaneetit tähdiä. Saanko aloittaa? Anna mennä. Huomattavasti rakkaampi elokuva mulle kuin Night of the Living Dead. I can appreciate it. Ja vaikka siis näinkin tämän vasta niin kuin kauan niin kuin sen jälkeen, kun mä olin nähnyt Night of the Living Dead. Mä olin teini-ikäinen, kun mä näin tämän. Ja erittäin siis semmoinen niin kuin kielletty hedelmä siihen aikaankin vielä. Ja kun tämän pääsi näkemään, niin tämä oli vallan mainio, mutta ajan saatossa mun kiinnostus ja niin kuin arvostus tätä leffaa kohtaan on yllätys vähän laskenut. Ja mä annan tälle sen saman 3,5 tähteä, mitä mä annoin Night of the Living Deadille. Haista
Ville antaa 5/5 selkeästi. Haista vittu. Sun vuoro. Haista sä vittu. Siis mun mielestä niin näin niin yhdellä lausella niin selitettynä, niin siis jos katsot yhden zombie-elokuvan elämässäsi, niin make sure, että se on Dawn of the Dead. Siis mun mielestä niin quite essential zombie-elokuva, 5/5. Ei mitään, mä en niin second guessada mitään niin tässä. Niin tässä se on. Tässä on kaikki. Tässä on kaikki, mitä... Siis tää on niin luonut, jalostanut sen, mitä Night of the Living Dead aloitti. Niin Joo, siis yes. mun on kyllä pakko yhtyä Villeen tässä, että nimenomaan siis se, että Dawn of the Dead, jos yksi zombileffa pitää katsoa, niin se on Dawn of the Dead. Joo, siis mä olen täysin samaa mieltä, koska tässä leffassa on kaikki. Siis tähän kulminoituu tietyllä tavalla nämä zombileffat. Mutta mä silti... Mä vähän kamppailen 3,5 tähden ja 4 tähden välillä. Siis tämä on hyvä elokuva, ei siinä mitään, mutta se vitun 3,5 tähteä ja se tulee siitä, että vitun moottoripyöräjengi, vitun kakkua naamaa ja mulla suoraa. Mulla tulee lisätähti tosta kakusta. Ei vaan, siis mä tiputan sen takia pois, koska mun mielestä se pelleily niin kun, se leikkaa siitä niin kun terävimmän, tai siis sen parhaimman terän pois tuolta leffalta. Tämä olisi ollut huomattavasti parempi. Mutta siis mun mielestä on hienoa on se, että tässä pääosassa on selkeästi musta mies ja valkoinen nainen. Kaksi hahmoa, joita ei 70-luvun loppupuoliskolla hirveästi nähty edelleenkään niin kuin pääosassa, joskin vuosi myöhemmin tuli Alien, jossa oli sitten Ellen Ripley, mutta se on eri asia sitten se. Ja pitää varmaan puhua Alienistakin joskus. Joo, kyllä. No ei mitään, siis olen sanonut tämän aikaisenkin ja sanon sen uudesta. Haistakaa te vittu. Okei. Sellainen elokuva on Dawn of the Dead. Kertokaa hei tohon alapuolelle kommentteihin, että mitä mieltä te olitte niin, Dawn of the Deadistä. Right here. Mites lähdetäänkö viikon lomalle ja palataan? Yeah.